Ylinopeudet ja äänekkäät kiihdyttelyt aiheuttavat vaaratilanteita ja häiriöitä kesäliikenteessä. Useimmiten kokeiluhaluisimpia ovat nuoret miehet, jotka testaavat ajotaitojaan ja ajokkiensa nopeutta muun liikenteen seassa. Liikenneturvan tuoreemman tutkimuksen mukaan miesten tulisikin ottaa oppia naisten harkitsevammasta ja rauhallisemmasta ajotyylistä. Työkseen taitoajoja tekevä tuomitsee häiritsevän maantiekäyttäytymisen täysin. Kolaritemput, mitä me tehdään niin kuin ammattitaidolla, vaikkakin ilman turvavarusteita, mutta siinä on se esiintyjän parikymmentävuotinen harjoittelu takana. Tämä autolla kahdella pyörällä ajo, mikä sinänsä on aivan vaarannota hommaa, niin itse aloittelin sen pellolla, suljetulla alueella, romuautolla kahdella pyörällä ajamaan. Ja siinä kun sitten sitkeästi vaan uskoin siihen hommaan, että toistojen perähän vaan harjoittelin vuodessa toiseen, niin nyt mä oon sitten sillä hommalla elättänyt perheeni. Autoilla uskaliaita näytöksiä esittävä pohjanmaalaisten tiimi kiertää parhaillaan Kainuuta. Yksittäisistä ajotaitoesityksistä tuskin haetaan vaikutteita liikennekäyttäytymiseen. Virkavaltakin luottaa siihen, että valtaosalla on arvostelukyky tallella tien päällä. Kyllähän se huvittaa, jos katselee autoja pistetään romuksi. Varmaan se on semmoista kansanhupia. Sitten kun sitä katsoo liikenteessä, että menee onnettomuuspaikalle, missä ihminen on kova ylinopeuden takia tai toisen ihmisen kovan ylinopeuden takia vammautunut tai on kuollut sinne autoon, niin se taas sitten kertoo ihan muuta kuin hupia, että se on mitä karuinta todellisuutta. Liikenteessä taituriajajat näkevät uskaliaitakin esityksiä, mutta ajavat itse maltillisesti. Ne kyllä siellä nämä kuumakallet, jotka pienessäkin välissä lähtee ohittamaan, niin kyllä ne yleensä miehiä on, että siinä kyllä kannattaisi vähän kaasujalkaa hillitä ja sitten jos haluaa lujaa ajaa, niin mennä suljetulle moottoriradalle, että siellä saa kyllä päästä höyry päästä pihalle. Nyt kyllä mennään ihan rajoitusten mukaan, että siellä ei parane koheltaa, että siellä tulee vaan sairaalareissuja, että jos siellä rupeaa liikenteessä pelleilee.